Moi. Tänään on 21. päivä lokakuuta ja mulla on niin hidas netti, että mä voin lisätä yhtään videota täältä oikeastaan. Tai voin, mut 2 minuutin videon lisäämiseen menee ehkä joku 2 tuntia tai jotain. Niin mä nyt ajattelin, että mä kuvailen täältä tälleen vähän enemmän videoita vaan. Ja sitten joulukuussa lisäilen näitä YouTubeen. Teen sellaisia NS-jaksoja tai sellaisia. Ja joo, tää on nyt niinku ensimmäinen. Ja töissä on ollut tosi kivaa. Nyt mä melkein jo vähän osaa tehdä siellä jotain. Tai kun mä oon tarjoilijana, mä en oo ennen tarjoillut oikeastaan missään. Tai ainakaan niinku tollasessa, mikä toi on, alakartin ravintolassa tai tollasessa. Ja kun mä en osaa mitään viineä tai mitään, niin aluksi oli aika hankalaa, mutta nyt mä alan jo oppii. Sitten vapaa-ajalla me ollaan esimerkiksi syöty tosi terveellisesti. Että tälleen. Niin kuin meidän perus tämmönen ruokavalio. Siinä on, oho. Fanta, mitä meillä on miulle? Meloni, sit Mariana. Hei, siitä puuttuu ne kitkatit. Ja, niin. Ei puutu, mulla on tässä kitkatteja kiinni. Siinä on kitkatteja. Sipsit. Kaikki tärkeet asiat ja tietokone. Enempää et voi tarvita. En niin. Mulla alkaa selvästi olla nälkä. Mä katsoin, tuolla kasvaa banaaneja. Ne onkin vaan lehtiä. Me mennään Marjanakaan syömään. Mäkki. Tosi terveellistä ja hyvää ravitsevaa ruokaa. Jee. Jee, mäkki. Olemme saapuneet määränpää. Jep, vihdoin ja viime. Ja sit me ollaan käyty rannalla, mikä on tosi kivaa. Nimittäin auringonottaminen ja meres uiminen, paitsi merivesi maistuu pahalle. Siistiä. Jep. Ja sitten me ollaan Marianan kanssa käyty hiipparoimassa jossakin. Yöllä jossakin tai no illalla jossain rannalla. Se oli aika siistin näköistä ja siellä oli semmosia pieniä lintuja, jotka juoksi tosi kovaa. Mun niitä ei oikein välttämättä näy siinä videolla. Mut niin. Lintu! Missä se on? Ei näy mitään. Oi oi. Pimeetä. Niin olisi voinut olla. Myös seikkaillaan Marjanankaan rannalla. Täällä on aika siistin näköistä. Mä en tiedä näkyykö tässä mitään. Ei varmaan. Missä niitä simpukoita oikein? Hei, tää jatkuu ihan sika pitkää tälleen. Täällä meressä vaan pystyy kävelee. Näyttääpä sun jalat hölmöille. Varmaan kuin äkkisyvä. Jep. Järves. Oho. Hei, tuolle linnut taas menee. Niitä on 3. Siis niitä lintuja ei näy tässä. Siinä on! Ne juoksee sairaan kovaa. Mä juoksen niitä kiinni. Nyt ne lentää. Eikä pelkää. No pelkää ne. No menkää sit sinne. Juoskaa keskenä. Marjana. Täällä on ollut kivaa, vaikka on mulle ehkä vähän ikävä Suomeen. Et silleen. Mä oon nyt muuten meidän takapihalla. Eiks näytä hienolta? Meillä on liukumäki täällä kaikkea ja tommosia... Mitä noin jo? Uimapatjoja. Ja meidän pyykit kuivuu tuolla takana. Mä voin näyttää tän meidän takapihan tässä. Tälleen. Siis kaikki vasta alkaa meitä tuolta niinku parvekkeelta.
Ja mulla on tosi hienot tohvelit jalassa. Semmoista ihanat leopardi-toffelit. Toffelit. Tohvelit ja Marjana taas siellä. Marjana on mun joka videolla. Ja sit tuolla ylimmässä kerroksessa, tuolla, siellä on pesukone. Siis kella on pesukone parvekkeella. En tiedä. Siistii. Ei mulla oikeastaan muuta. Moikka. Ai niin joo, ja me käytiin tänään Marjanan kanssa shoppailemassa. Me mentiin sellaiseen kauppakeskukseen kuin Miramar. Me ajateltiin, että se on semmonen joku pienkämmäinen kauppa vaan jossakin keskellä mettää. Se on jossain ison tien toisella puolella. Me mentiin sinne bussilla ja me mietittiin, että löytääköhän me sitä ollenkaan sieltä, että missä myös jäähän niinku pois. Mut... Palmuja. Hienoja palmuja, autoja ja palmuja lisää. Muuta tarvitsee. En niin. Ja mun hienot kengät. Minun hienommat kengät. Marjanan vanhat rupuset kengät. Ostoksia. Jee jee. Koska? Miettelin katsoa kartasta hipäin. Joo, katsotaan vaan kartasta. Ihan varmasti vuoksi. On. Miksi tahatte, kun ei sitä edes löydy? Toi on toi avaamaton. Tossa on puhelin. Jee. Yeah. Se olikin vähän isompi paikka, mitä me luultiin. Et silleen. Heippa. No en mä nyt voi kuvata, kun tuolta kuuluu kaheta. Niin, ei se onnistu koskaan. Ei niin. Jos nyt hetken hiljaa.